Anteeksi tässä, kun ei ole tullut pitkään aikaa videoa. Ja älkää ihmetelkää, jos mä teen tosi usein silleen, koska se johtuu siitä, että no mun nenä vuotaa. Varmaan tulee joku flunssa tai jotain. En oo ihan varma, mutta joo. Elikkäs, sen 3 viikkoa on mennyt siitä, kun me viimeksi kuvasin videon. Ja joo, syy on ainakin nyt taas se, että on ollut koulu ja sitten koulun jälkeen ei ole vaan jaksanut. Mut sitten kun on jaksanut, niin sit me vaan unohan sen. Mut nyt on tosi kivaa, kun on hiihtoloma. Me mennään ensi viikon torstaina Kolille. Ollaan siellä sunnuntaihin saakka. Se on semmoinen laskettelupaikka. Meillä on semmoinen mökki siellä ja siellä on parvi ja kaikkea. Ja sitten mun paras kaveri tulee maanantaina mulle yötä. Mulla on siis nyt hiihtoloma. Ja joo, maanantai tulee meille yötä ja sitten tiistaina mennään 2. Mun äiti vie mut yhden mun kaverin synttäreillä. Mutta aika moni on nyt kerännyt varmaan lukea otsikon, eli tää on siis Fitgettien esittelyvideo. Ja aloitetaan, koska näitä on aika paljon, että minä haluan, että tästä videosta tulee ihan seuraan pitkä. Minä näytän näitä myöskään missä järjestyksessä, koska joo. Ekana on tämmönen, mikä tää on? Simple asia. Ja tää ei oo kauhean kiva. Meillä on tää kiva, mutta siitä ei kiva. Koska tää jää silleen ärsyttävästi. Mutta ihan ok. Sitten mulla on tämmönen rengasasia. Ja minä en edes tiedä mikä tarkoitus tällä on. Ja mä tein ton ite. Sitten on taas, tää on mun eka symbolipilvi, joten tässä on reikä. Ja tää ei oo kauhean hyvä, koska me ei jotenkin silloin osannut niin tehdä joten joo. Sitten mulla on 3 tällaista. 3 tämmöstä ja tää on kaikista vanhin. Tää on toiseksi vanhin. Ja sitten tää on uusi. Ja nää tuoksuu tosi hyvällä. Sitten mulla on tämmönen vähän kova tämmönen. Ja sen takia tää on kova, koska me en oo pyöritellyt tätä ja muuta, joten joo. Tää on ihan ok. Jos joku ei ole nyt tässä vaiheessa tajunnut, että mikä Fitgetti on, niin se on niinku tommonen stressilevys. Sitten tulee ehkä 2 mun lemparia Fitgettiä. Eli tämmönen ja sitten tämmönen possu. Mä näytän vaikka eka tän. Eli tää on siis tämmönen kissa, täällä on jotain hiekkaa sisällä. Tää on näitä asioita. Ja tää on niin ihana. Tämmönen. Sitten on tää possu ja tää on niin ihana. Tästä kuuluu niin kiva äänikin, mutta tää pitäis pestä. Minä sain tän toissapäivänä. Joo, mun ääni kuulostaa ihan kauhealta. Koska minä heräsin joku 1 tunti sitten. Eli tää on vähän kulunut näistä silmistä. Tää ei kauhean hyvin kestä, kun pesee niin usein. Koska mun on joutunut pesettämään usein, koska no tää meni niin karoseksi, koska kissa koira. Mut sit on nää magnets asiat. En osaa lausua. Eli nää on tämmöset. Ja nää on tosi kiva koulussa. Nyt jo tämmöset. Sitten on tällainen ja tää ei oo kauhean kiva, kun täällä vaan tehdään silleen tälleen. Sitten on tällaiset. Ja näin vaan tehdään silleen. Painetaan tosta silleen. Sitten se menee tolleen. Mut ei kun kiva, koska joo. Sitten on tämmönen mun paras kaveri on nimennyt tän Jiggle. Mikä tää oli? Joku Jiggle, joku tämmönen. Mutta tää on niin kiva. Se on piirtänyt tämän naamaan sun paras kaveri. Mutta tää on tosi kiva, kun tää on silleen semi-isokin. Ton kokoinen. Niin, joo. Sitten on toinen tämmönen
tämmönen symbol asia. Ja tää on paljon kivempi kuin toi, missä on 3 noita. Tässä on 4, mutta tää on tosi kiva. Sitten mulla on tämmönen raskaa pallo. Siis semmonen bussijuttu. Ja tää ei onnistunut kauhean hyvin. Tää ei tunnu kauhean kivalle, mutta joo, on tää silti ihan ok. Kyllä meitä leikin silti. Sitten on tämmönen hiekka juttu. Ja me halusin testata, että miltä tämmönen jalan taikahiekka tuntuu. Tällaisen sisällä. Tästä tuli aika kovaa. Mutta täällä on siis vettä tai söikköä, niin sen takia tää ei oo ihan silleen kova. Sitten on... Missä... Mulla on tällais... tuolla tällais korissa näin. Joo. Sitten on 2 symbolipintoja taas. Joo, mä tykkään tällaisista aika paljon. Nää on siis tämmösiä. Ja sitten on vähän pienempi. Tää on silleen vähän hyvempi. Kun toi on vähän kovempi. Mä tykkään kovista sellaista. Joo. Sitten mulla on tämmönen symboli. Tommonen. Sitten mulla on, mä en tiedä mitä järkeä näillä on. Mut mulla on 2 tällaista. Niin mä tykkään tehdä nää kaikki tälleen ja sitten tälleen. Niin, joo. Nää ei oo kyllä pitkettyä, mut ihan sama. Sitten on tämmönen, tää ei oo kyllä kiva, koska tällä on vedytään tälleen arustelusta. Joo. Sitten on tämmönen squishy. Ja tää ei oo kauhean semmonen slow asia. Joo, ite tehtyä tossa on reikäkin. Voi vitsi. Täällä on karvoja taas. Joo. Sitten on viimeinen ennen slimea. Mä voin siis näyttää tässä videossa myös mun slime. Mutta tää on mun ite tehty semmonen pop-it. Tää on ihan kauhean näköinen, mutta tää on kiva. Ja sitten täältä takaa. Tämmönen. Tää pitää mennä tälleen. Ja näin. Tämmönen. Ja oikeesti meitä tuli eilen joku puoli tuntia. Ja tosta tuli ihan hyvä. Mut nyt me käyn hakemassa ne slimeit. Wow. Elikkäs mulla on vaan 2 slimea. Mä en oo ihan varma saaks meitä toista purkkia auki. No älkää pahoitelko. Siis pahoittelen. Ja mä näytän ekan tällaisen. No siis tällaisessa purkissa näyttää tältä. Ja mä en tiedä, ootteko te nähnyt tän slimin jo? Koska, joo, mutta tää on ihan kiva. Katsokaa. Ja tää venyy myös tosi paljon. Mä en nyt saa näyttyä kuinka paljon tää venyy, koska joo, mulla on niin pieni tila tässä. Koska joo, mutta tää on tosi kiva. Tää on niin ihanan pehmeäkin ja muuta. Tämmönen. Sitten tulee tää, jota me en varmaan saa auki tästä purkista. Tai siis tätä purkkia en saa auki. Koska mulla on valmiiksi. Mulla on valmiiksi tohvasta kädet. Katsotaan. Oikeesti nyt ihan oikeesti. Oikeesti minä inhoan, kun jotkut ei aukea. Niinku maailman ärsyttävintä. Mulla on vielä liukan kädet. Me luotiin 25 sekunnissa. No, mut minä voin näyttää tuon sit jollain toisella videolla, kun me saan sen auki. Mut kiitos kun sä katsoit tämän videon. Paina peukkuun tilaa alhaalla kanava, jos et ole vielä sitä tehnyt. Moikka!